Veli-Liitto ja Joonas Uimonen. Mitkä asiat saa joulumielelle? No varmaankin nyt lähinnä lumi, että se olisi kiva, että semmoista tulisi. Ja sitten, kyllä se on varmaan ne lapsuuden muistot, että vähän yrittää päästä sinne lapsuuteen, että mitä silloin on tapahtunut, kun on ollut enemmän ehkä innoissaan sitä joulusta. Ja sitä vieläkin ollaan. Miten sä vietät jouluaattoa? No meillä on ollut tapana mennä tuonne meidän mummille aamupuurolle aluksi siitä, niin, ja sitten siitä lähdetään käymään hautausmaalla ja sitten mennään meidän serkuille viettää joulua sitten itsessään. Mikä jouluruoka on sun suurinta herkkua? No kyllä se on pakko sanoa varmaan lanttulaatikko, että ei ehkä se välttämättä se yleisin, mutta itse tykkään kyllä. No onko joku sellainen inhokki, mikä ei löydy Uimosen lautaselta? No ei nyt tule välttämättä mieleen nyt semmoista yksittäistä, mutta kyllä semmoinenkin varmaan sitten löytyisi, kun oikein etsisi. Tuleeko joulua tulla katsottua joulupukin kuumaa linjaa? No itse asiassa tulee, joo. Kyllä. Kyllä sitä joka joulu hetken katsoo sillä. Ootko koskaan soittanut sinne? En ole soittanut, mutta viestillä on kyllä laittanut sinne ihan viime vuonnakin, mutta en päässyt sisään. Entä ootko Samu Sirkan joulutervistullut katsottua? En ole koskaan katsonut. Onko lahjan antaminen vai saaminen mukavempaa? No, kyllä se voi olla jopa niin kuin antaminen, vaikka ei nyt kauheammin välttämättä ole niitä tullut vielä annettua, mutta kyllä se antaminenkin ihan mukavaa on. Ikimuistaisin joululahjasi? Vaikea kysymys, mutta sanotaan nyt vaikka semmonen PSP, eli tämmönen pleikkarin käsikonsoli, niin se oli jossain kohtaa jo kova juttu. Mitä sä toivot joululahjaksi? En tiedä, annetaan pukille vapakkeet. No uskotko joulupukkiin? Kyllä sitä vähän pitää uskoa. Haluatko lähettää tässä kohtaa jotain jouluterveisiä, kun katsotaan sun taideteosta pikkuhiljaa? No ei muuta kuin rauhallista ja mukavaa joulunodotusta ja hallille vaan katteleen pelejä. Jees, no minkäs näköinen pipari sieltä nyt tuli koristeltua? No en tästä hienoudesta kyllä nyt tiedä, mutta siihen nyt pitäisi ainakin olla niinku 7-7, se meni hienosti. 7-7 numero siinä, mutta en tiedä näkyykö se hirveämmin. Jees. Mutta ei muuta kuin hyvät joulunodotukset Uimosellekin ja tsemppiin peleihin. Jees, kiitos.